Tiesitkö, että Jyväskylän ammattikorkeakoulussa aloittaa joka vuosi lähes 2000 opiskelijaa? Sen huomaa täällä aina syksyisin. Kaikkiaan opiskelijoita on 8500 yli 70 maasta. Tutkintoon johtavia koulutusohjelmia on yli 30. Täällä voit opiskella vaikkapa agrologiksi, restonomiksi, musiikkipedagogiksi, insinööriksi, sosiaali- ja terveysalan osaajaksi tai vaikka tradenomiksi. Monelta alalta voit hankkia myös ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon. Nyt täytyy mennä. Sori. Ei se mitään, älä huoli. Sä oot vissiin uusi täällä. Näkyykö jotenkin päälle päin? No ei nyt silleen, mutta ei täällä alkusyksystä ole oikein ketään muuta kuin tuutoreita. Mäkin tulin vaan kirjastossa käymään. Mä oon siis Venla, moi. Oskari. Moro. Mä voisin mennä sinne kirjastoon nyt. Okei. Okay. Tiedätkö, mihinkä muun pitäisi mennä? Moikka, Venla. Moi. No tossa on sun tuutori, kysy siltä. Just se. Okei, okay. Yes, moi. Moro. Kuulitteko? Äskeisessä kohtauksessa mainittiin sana tuutor. Opiskelijatuutorit toimivat opiskelijoiden vertaisohjaajina ja opastajina koko opiskelun ajan. Tuutortoiminta on osa JAMKon, eli Jyväskylän ammattikorkeakoulun oppilaskunnan toimintaa. JAMKoon voi liittyä kuka tahansa JAMKissa tutkintoa suorittava läsnä oleva opiskelija. JAMKoon liittymällä saat opiskelijakortin, jolla saat esimerkiksi opiskelijahintaisen ruuan, alennusta matkustamisista ja erilaisia etuja ympäri Jyväskylää ja Suomea. JAMK järjestää myös erilaisia tapahtumia ja valvoo opiskelijoiden etuja niin paikallisesti kuin valtakunnallisestikin. Niin, ja tämä tässä on kirjasto. Katsojalle tiedoksi, että ennen seuraavaa kohtausta Oskarin ja Veilan kohtaamisesta on kulunut muutama viikko. Tarvitko apua vai katsotko netin? Kui? Tästä on tehty opetusvideo nettiin tästä ruokalassa käymisestä. Oikeesti? Joo, voitko kuvitella? Mä ihan nopeasti vaan syön, mutta tää lähtee lääkäri ihan kohta. Miks? Opiskeluterveydenhuollossa on töissä lääkäreitä, terveydenhoitajia ja masennushoitaja. Lähetteen saa tarvittaessa laboratorioon, psykologille, ravitsemusterapeutille tai fysioterapeutille. Opiskeluterveydenhuollossa hoituvat muun muassa terveystarkastukset, rokotukset, ehkäisyyn liittyvät asiat ja mielialajutut. Aina voi soittaa ja kysyä kaikista terveyteen liittyvistä asioista. Tuossa me toi sun huivis. Kiitti. Moro, miten menee? Joo, jees. Hyvä. Mulla olisi vartin verran nyt vapaata ja oliko sulla se lääkäri nyt seuraavaksi? Joo, siis on. Mä voisin saattaa sut sinne, jos käy. Siis totta kai joo. Mennään vaan. Siis, te ootte niinku yhdessä? Joo. Kyllä. Mennään. Korkeakoululiikunta tarjoaa 60 ryhmäliikuntatuntia ja 40 palloiluvuoroa joka viikko. Lisäksi käytössäsi on kuntosalipalvelut ja useita tapahtumia ympäri lukuvuoden. Kaiken tämän saat alle 6 eurolla kuukaudessa. Tsekkaa lisätiedot osoitteesta korkeakoululiikunta.fi tai Facebookista Jyväskylän korkeakoululiikunta. Moi.
sulla kaikki ok? No miltä se näyttää? Mitä? Tässä nyt on vaan ollut vähän kaikenlaista. Pitäisköhän sun hakea apua? Siis meillähän on täällä vaikka mitä ammatti-ihmisiä. JAMKissa opiskelijalle on tarjolla tukea koko opiskeluiden ajan. Jokaiselle opiskelijalle on nimetty oma opettaja-tuutor, jonka puoleen voi kääntyä esimerkiksi silloin, kun mietit millaisia opintojaksoja sinun tulisi valita tai pohdit tulevaisuuden urasuunnitelmia. Opinto-ohjaajan puoleen kannattaa kääntyä silloin, jos opinnot eivät syystä tai toista suju suunnitelmien mukaan. Opintopsykologin kanssa voit käydä keskustelemassa opiskelukykyysi vaikuttavista asioista. Näitä ovat esimerkiksi elämän kriisitilanteet, jännittäminen ja oppimisvaikeudet. Oppilaitospapin kanssa voit käydä keskustelemassa esimerkiksi ihmissuhteisiin, yksinäisyyteen ja suruun liittyen. Muista pitää huolta siitä, ettet jää yksin. Moi, sä oot täällä töissä? Joo, aina muutaman tunnin viikossa. Meinaat sä ostaa ton sipuli? Joo, jos löytyy sopivan kokoinen. Siis mä unohdin lähettää opintotukihakemuksen Kelalle. Nyt on ollut aika tiukkaa. Ja sit kun sitä rahaa tulee, niin sitä tulee paljon. Hei, mä voin maksaa sen sipuli. Ota vaikka tämmönen isompi. Kuukautta kohden opiskelijan on suoritettava tietty määrä opintopisteitä. Myös muun muassa omat tulot vaikuttavat tukiin. Kannattaa siis olla huolellinen ja ottaa asioista selvää. Tässäkään asiassa kysyvä ei tieltä eksy. Jopa 80% opiskelijoistamme on töissä valmistumisen jälkeen. Ja 89% meiltä valmistuneista olisi valmis suosittelemaan JAMKia. Tervetuloa tutustumaan!